Jarmo oli vähän limaa siellä. Joo, vähän aivastutti ihan, kun vähän olisi aivastuttanut. 8 kertaa ainakin. Puolet housulle ja puolet syliin. Syliin. Kovaa. Täällä mestoilla aurinko paistaa ja eilen sato aika huolella. Se olisi niinku työviikko ohi ja nyt alkaa ne oikeat työt, eli lähdetään reenaan. Tuossa työviikko pitää vielä ohi. Se olisi niinku punneruspäivä ja Jarmarilla ja Jarmolla jalkoja. Jarmari ja Jarmo. Nyt niin. Tuli kyllä ihan uudet. Joo, se on jalkareeniä. Takareenit on kyllä ihan motissa vielä. Mä reenasin niitä maanantaina ja reenasin sunnuntaina. Ei kun lauantaina. Mut sulla on palautunut jo. Joo. Sulla on palautunut jo. Mä en oo palautunut vielä. Onks häkkyrää kuminauhalla vai ilma? Ilma. Tosimies vetää aina vanteella. Niin. Ei spärdereitä. Tällä kertaa laitetaan spärderit jonnekin ilma. Ihan muualta. Vielä. Kovaa. Joo, kyllä varmaan jotain volyymisettiä. Rolla on tuolla. Onko vähän vihanen rolli? Tupusten. Joo, mä oon jo tällä viikolla 2 kertaa nyt perjantai reenannut jalat, niin varmaan punnertenee sit vaan. Ettei tuu kato ylikuntoa. Niin, ylikuntoa. Sitten rolla tuli aika kiinni. Sentifittiin vois mennä kyllä. Joo. Rääpäli. Vähän paskanen. Mut joo, tosta raparperistä vähän boosteria tossa otettiin. Saa nähdä kuin potkii. Tuleeks ylä vai alakautta ulos? Vielä. Se on saman tien kierros. Helvetti pahaa se on. Se on tuntia kankena ulos. Joo. Joo. Kyllä, kahvit on vedetty tässä. Kyllä. Eikä se joku ojennussetti alku. Pitäisikö se... Energy drinkit vedetty ja häkkyrällä alkaa aina. Ei se kyllä häkkyrä varmaan ala. Ojennuksia, bodyweight squattia superina. Se voisi olla aika hyvä kombo, ei ole sitä alkuun tehty. Se on semmoinen kevyt aloitus. Finisherinä ollaan tehty usein. Siinä ottaisi vaikka parista toistoja ja terveisiä Tanelille. Taneli sanoi, että kyllä semmoinen kova jalkareeni niin lähtee siitä 1000. Heinelikin vissiin tulee kans sinne. Niin kyllä se varmaan tulee. Voidaan ottaa sen tissejä ja sanoa, helvetti. Otetaan nyt aika sekameteli sun soppa, kun kaikilla on erilaista meininkiä. Niin. Mut katsotaan nyt. Kuka ei tiedä mitä tekee. Mä päätän sit salille mitä mä teen, mutta enköhän mä ainakin punnertele aika paljon. Tai sitten vanha liitto. Eiköhän me lähetä ennen kuin tulee katabolia. Joo, järkevää. Näin on. Mä jää just on. Joo, vielä tulee. Ylös. Se jopa parani vähän lisää tossa. Näin on. Uutta niin, pyöritetään vähän häkkyrää. Hyvä. Paukuta sitä häkkiä. Liito rest pause. Mä kato sullakin tulee jälkiä. Nyt jälkeen hivun tarkkana. Tarkkana. Mutta tosi kyseessä.
niitä on meininki. Jaha. Mitä? 24 vei vielä tuolla vääntää. Kyllä banni. Halmon sarja. Oi. Pysäytetään puoliväli. Siihen. Siitä alas. Joo. Oho. Mulla lähtee jalat pois.